Rakkaat katsojat, tervetuloa keksintöjä ja keksijöitä ohjelman pariin. Tässä ohjelmassa me esitellään suomalaisia keksintöjä ja myöskin keksijöitä. Ja heti ensimmäisenä meillä on Heikki Kärnä ja Vipu Kirves. Heikki, kerro, miten tämä kirves toimii? Mieluusti. Meikäläisen lempiaihe viime vuosilta. Tämä on maailman ensimmäinen epäkeskoinen vipuperiaatteella toimiva käsikäyttöinen puunpilkontaväline. Tämä nimi on Heikki Vipukirves. Heikki tarkoittaa sitä, että se on suomalainen. Heikkihän on yleisin suomalaisen nimi. Vipu tarkoittaa, miten se tapahtuu, ja kirves, mitä sillä tehdään. Itse asiassa sana kirves on tässä rasite, koska tämä painii aivan eri luokassa kuin mitä kirveet. No, tämä toimii seuraavanlaisesti. Kuten sanottu, tämä on siis epäkesko. Tässä on lyöntilinja. Kaikki mahdollinen paino on laitettu tänne toiselle puolelle. Ja nyt kun täällä lyödään puuhun, äsken tuossa halkasin varsinaisella kirveellä, lyödään puuhun, se uppoo parhaimmillaan ainoastaan tuollainen 5 mm tuohon puuhun ja lähtee välittömästi kallistumaan tiettyjen fysiikan lakien johdosta. Seuraavat 6-8 senttiä tämä kulkee ilmassa ja levittää puuta näin paljon yläpäästä. Tämä toimii tässä nyt iskuvaimentimena ja samalla lukitsee tämän puun paikalle, mitä me pilkotaan, että sitä ei tarvitse hakea tuolta pitkin ja poikin kinkeripiiriä sitten. Tämä ei jää koskaan jumiin puuhun. Se on historia, että joutuu repimään sitä kirvestä jatkuvasti irti näin. No, täällä on sitten tällainenkin nystyrä. Tätä tarvitaan siinä vaiheessa, jos lyödään kokonaan puusta ohi, niin silloin tämä nystyrä nappaa tuohon reunaan ja taas hidastaa tätä liikettä. Eli turvallisuuskysymys jälleen. Joku koiralleko tuolla Tampereella messulla sanoi, että tällä saa hyvin kaljapallonkin auki. Ja niinpä kokeilin sitten päivän päätteeksi. Ja hyvinhän se auki. Se on niin tehty sitä varten, mutta se tuli vahingossa tämä homma. No nyt sitten kirveessähän on kautta aikoina ollut huolia. Muun muassa se, että kuinka se varsi pysyy siinä terässä. Tässä mä olen suunnitellut sen siten, että se on idiootti varmasti terässä, ei lähde ikinä irti. Terän muoto on kartio. Varren muoto on vastaavan kokoinen kiila. Pujotetaan näin. Tähän tulee Sikaflex-liima väliin, anteeksi mainos. Tänne tulee myös Sikaflex-liimaa. Täältä tulee tällainen muoviholkki tätä kautta. Ja hydraulipressillä puristan nämä kappaleet yhteen. Liimat siinä kovettuu ja tämä on aivan niin sanotusti yhtä puuta sitten. Ei ikinä irtoa tästä varresta. Tällä voidaan lyödä aivan koneenomaisesti puita. Apuna tällainen autorengas. Olen kehittänyt kokonaisen puunpilkontaohjelman. Kiinnitetään hakkuupölkyn päälle tällainen autorengas. Ladotaan se täyteen puita. Ja pilkotaan ennätysajassa. Ei tarvitse enää olla siinä perinteisessä puttausasennossa peläten, että terä tulee jalkaan, koska tämä ei tule jalkaan. Tämä terä pysähtyy aina pilkottavan puun päälle ja seuraava lyönti voi lähteä siitä. Että tällainen tapaus tällä kertaa. Tehdään muuten Suomessa 100%. Sakotekilla Riihimäellä tarkkuusteräsvalluna tällainen kappale ensimmäisenä maailmassa teollisessa tuotantossa. Tämä on siis aivan aselaatua. Tällä on 10 vuoden takuu tällä terällä. Poltto maalattu. Lainisalon maalaamossa ehkä Suomen parhaimpia maalaamoja. Erittäin hyvä maalaus myöskin. Heikki, kerro, miten ihmeessä sä tulit keksineet tämän kirveen? No, tämä savottahan lähti siitä, että kun mä muutin tänne Sipooseen vuonna 1988, niin tämä tontti, itse asiassa 2 tonttia vierekkäin, mutta yhteensä 1,5 hehtaaria. Aluetta. Tämä oli niin täys puuta, että tuossa metsässä ei pääse kulkemaan. Ja minäpä kävin sitten parhailla mahdollisilla välineillä sitä raivaamaan silloisilla kirveillä. No, nythän tiedetään, että kirves oli se mikä hyvänsä kirves kivikauden jälkeen tehty ensin kivestä, nykyään raudasta. Se on kiila. Ja sen terä joko jumittuu siihen kitkaan, tai sitten menee niin vauhdilla läpi, että ei tiedä mihin saakka se menee. Ja hyvin usein se menee lyöjänsä jalkaan. Ja monta kertaa mullakin oli lähellä se, että se terä huiteli pitkin ja poikin saappaan vartija
luojan kiitos, ei nyt osunut jalkaa. Mutta vuosittain kuitenkin niin Suomessa joka vuosi noin 4500 onnettomuutta kirveellä, erilaisia kirvesonnettomuuksia. 4500? 4500. Ja näistä on hyvin suuri osa justiin puun pilkonnassa. Siis kirveillä on ihmiset vammauttanut Suomessa enemmän itseään kuin molemmissa sodissa yhteensä. Niin onko tässä mitään järkeä tässä hommassa? Kysyn vaan. Ajatellaan, että kuinka monta kaveria kävelee linkaten hautaan, jos on henkisen selvinnyt, niin on se nyt hirveä suuri luku. Kyllä. Ja tällainen tapaus. Nyt kuulkaas katsojat, me ollaan päätetty, että pistetään tämä kirves tosi toimiin ja myöskin testiin, sillä tutkiva journalismi on elämän suola, ainakin meille toimittajille. Sen takia meillä on tuollainen kiinalainen halkomiskone, mikä vaatii ei vain kauraa, mutta myöskin sähköä. Ja painii suurin piirtein samassa hintaluokassa kuin tämä suomalainen keksintö. Katsotaan, kumpi voittaa. Tämä toimii läskienergialla. Hyvä. Valmis. Valmis. Selvä. Paikallanne valmiin. Hop, hop. Hep. No siinä ei todellakaan kauaa mennyt. Kyllä mä tän niin kuin sain puoliksi pilkottua. Heikki, tää käy todella nopeesti. Näin sekä. Aivan uskomattoman nopeesti. What can I do?